Minuutti 20 sekuntia kulunut. Minuutti 20. Puolitoista minuuttia kulunut. Kuunut. 10 jäljellä. Kolme minuuttia kulunut, 9 jäljellä. Minuuttia kulunut, 8 jäljellä. Minuuttia kulunut, 7 jäljellä, 7 jäljellä. Kuusi minuuttia jäljellä.
7 minuuttia kulunut, 5 jäljellä. Seitsemän 22 tonnia Timolle. Ja 7.33 Satulle 2 tonnia. Ja 2 tonnia tulee Akille ja Leenalle 7.46, 7.47. Ja Marko just 3 tonnin vauhdissa. 8 minuuttia kulunut, 4 jäljellä. 8 kulunut, 4 jäljellä. Minuuttia kulunut, 3 jäljellä. Minuuttia kulunut, 2 jäljellä. Toista minuuttia jäljellä. Thank you.
3, 2, 1 ja Cooper päättyy.